No, tervehdys kaikille ja jokerit tuossa maalilla voitto ja tähän analysoidaan vähän peliä nyt ja joo, eli jokerit vastaan Severstal. 26.12.2020 ja Hartwall Arenassa ilman yleisöä pelattu peli. 4-3. Isot pisteet vaikeasta pelistä, vastustaja oli askeleen edellä. Severstal energinen pelityyli oli myrkkyä jokereille. Tapanin päivän ottelusta tästä huolimatta helsinkiläiset onnistuivat kaivaa 2 pistettä voittomaalikilpailun kautta. Joulukinkut eivät roikkuneet kotijoukkueen reisissä reisalussa. Sillä jo yhdessä yhden minuutin kohdalla jokerit johti 3-0. Henrik Haapala iski kahdesti ja veli Matti Savinainen kerran, kun helsinkiläiset ottivat komennon kotikaukalossaan. Tulostaulu ei kertonut koko totuutta, sillä jokerit oli alussa ääritehokas ja Severstal jätti mahdollisuuden käyttämättä läntisessä konferenssa playoff paikalla oleva joukkue oli jälleen todella viheliäinen vastustaja jokereille, joka lähti peliin neljän pelin tappioputkessa. Karanteenin vuoksi edellinen 2 pelin vieraskiertue oli mennyt penkin alle, eikä yhteisharjoituksia ollut saatu alle lainkaan ennen Tapanin päivän peliä. Severstal hyödynsikin momentuminsa viihdyttävässä kamppailussa ja tuli 3. erässä tasoihin. Yllätyksiä voi aina käydä peleissä ja se on se jääkiekko ihmeellinen peli, että numerot voi 1-2 muuttua. Pelissä nähtiin maalipaikkoja molemmissa päissä runsaasti ja tulos olisi voinut käytännössä olla mikä vain. Lopulta rankkareissa jokerit oli terävempi, kun Haapala osui kerran ja Jesse Joensuu kahdesti. Andrex Lindback torjui 65 minuutin aikana 33 kertaa ja pysäytti rankkareissa useamman yrityksen. Tehokas alku meiltä ja 3 maalia. Vastustaja oli kuitenkin koko illan askeleen edellä. Luistelija kamppaili paremmin. Päävalmentaja Lauri Marjamäki myönsi. Joo, se kyllä voi nousta. Vastustaja pystyy nousemaan aika helposti sitten, jos antaa niitä paikkoja. Se on tosi, että se on niin kuin tosi, että niin kuin NHL:ssäkin ollut, että muista joukkueita, mutta antaa tehdä 5 maalia ja sitten nousee sitten 3. nousee tasoihin ja voittaa ottelun, että tarjotaan yleisölle ja vaneille tarjotaan niin kuin viihdykettä. Tämän kyllä ymmärtää, koska meillä oli 6-7 päivää äijät täällä itsekseen luistelleen joulua halusimme kunnioittaa, ettei jouluaatolle oteta harjoituksia. Ei tämä helppo ole pelaajille, mutta silti vaikealta. Peli näytti, Severstal oli todella hyvä tänään, hän jatkoi. Suoritus ei ollut lauantaina paras mahdollinen, mutta voitto henkisesti ja tietysti sarja ja taulukonkin kannalta todella tärkeä. Jokerit nousi 41 pisteeseen ja on lännessä 8. edellä olevia joukkueita on edelleen useampi
otteluita enemmän pelattuna, mutta punakeltaiset ovat hyvä isku etäisyydellä. Tulosta tarvitaan myös tulevissa peleissä maanantaina vastassa kotona on lännen kolmonen Lokotiimi ja keskiviikkona kakkonen SKA vuoden 2020 viimeisessä pelissä. Eletään tässä päivässä, koko vastustaja tulee, kova vastus tulee, taas maanantaina vastaan jo ollaan siihen valmiina, Marjamäki totesi. Joo, SKA on aika kova vastustaja ja sitten tuleva peli. Ja toisaalta se on hyvä, jos Sokerit on vähän niin kuin, tämä korona vähän niin kuin rajoittanut joukkue, ei silloin ihan pääse aina pelaamaan, niin toisaalta sitä voi olla vähän hyötyykin, koska sitten niin kuin ei ota ihan niitä, ihan kaikkea käytä siinä, niin se voi ihan hyvä juttukin, että näin on, koska sitten on. Ja en tiedä, kun tässä nyt sitten nämä videot tulee niin paljon jäljessä nyt, niin just tämän koronan takia on jouduttu, nyt me meilläkin jouduttu tekemään tämmöisiä muutoksia sen vuoksi, että just, että olisi jotain sisältöä julkaistakin, kun ei nyt kaikki muu urheilu on poissa, niin ymmärtää seuraajille, että nämä videot voi tulla kuukautta, kahta kuukautta myöhässäkin. Joka viikolla on aina yksi video, mikä tulee ulos. Yritetään, että siihen saataisiin vähän muutakin sisältöä sitten. Mutta näin tältä 26.12.2020, miksi haluan sanomaan, just että tämä tulee tuossa julkaisupäivä tälläkin videolla on sitten, niin se on siellä 10. päivä maaliskuuta. Tässä on sitten mutta ei pitäisi sen enempää, että tai miten tuossa Jokerit sitten pelaavat sitten ylihuomenna 28.12.2020 kotiottelu myöskin, että mutta ei sen enempää sitten, että jatkuuko voittojen tiellä vai tappioiden merkeissä.